Annika Järvinen, kerro minkälaisia mehudrinkkejä tässä on tehty? Eli meillä on ihan tällaisia alkoholittomia mehudrinkkejä tästä kaadellaan ja sitten jäämurskaa siihen ja sitten kivennäisvettä vielä siihen. Ihan raikkaan makuisia. Aika kivan värisiä, tuommoisia keltaista, oranssia, punaista, mustaa ja vähän valkoistakin taitaa olla. Joo, kyllä. Meillä on tuossa on kolme tuollaista jäämurskamehudrinkkiä löytyy tuosta pöydältä ja sitten on vielä mustikkasotti, joka on sekin ihan alkoholitonta mehukeittoa ja kermaa siinä sitten päällä. No miten tavallinen opiskelupäivä tämä on teidän alallanne? Tämä on itse asiassa toinen kerta, kun mä oon tekemässä tätä mehupaaria tämän lukukauden aikana, että alkaa olla jo pikkuhiljaa ihan tavallinen päivä. Onko näiden erilaisten drinkkien ja sottien teko, niin se kuuluu siihen ammattiin myöskin, mutta valtavan paljon myös muuta? Kyllä joo, että varsinkin ravintolapuolella tämä kuuluu siihen hyvin isona osana. Ja meillähän on sitten vielä on hotellipuoli ja sitten on vielä matkailun puoli. Että hyvin monipuolinen tämä matkailu- ja ravitsemisala on. No mikä sinusta tulee isona? Hotellin johtaja. Ja sitten vaan maistelet muiden tekemiä drinksuja. Niin, kyllä mielellään näin. No minkälainen menestys teillä tässä tänään on ollut? Onko ihmiset esimerkiksi osanneet kysyä jotakin tästä teidän koulutuksesta? No vielä ei ole kysytty, että ihan vasta saatiin tämä tästä auki, että ei ole vielä sen kummempi menekki tässä ollut, mutta odotellaan, että kun päivä menee vähän edemmäs, niin ehkä sitten. No onko se opiskelijana kiva olla näin tavallaan ihmisten joukossa esille ja päästä näyttämään sitä omaa osaamista? Kyllä se on ihan mielenkiintoista ja varsinkin tällä alalla, kun pitää olla vähän esillä, kun ollaan asiakaspalveluammattilaisia, niin se kuuluu ihan olennaisesti tähän hommaan. Ja sitä ei taida oppia muuta kuin olemalla ihmisten kanssa ja tekemällä sitä työtä. Kyllä näin juuri. No niin, toivotaan tänään mehubaarille oikein hyvää menestystä. Kiitos. Yrittäjä Eero Lehto, kerro hieman tästä takanamme olevasta moottoripyöräsimulaattorista. Tässä on ajosimulaattori, jonka päällä on oikea moottoripyörä, Brammon sähkökäyttöinen moottoripyörä. Ja tähän käy itse asiassa mikä tahansa, vaikka tämä Sopper, Savonian Sopper, mikä on tässä etualalla. Niin tarkoitus on simuloida todentuntuinen ajotapahtuma ja tehdä tästä valmis tuote 2014 vuotta. Ja se voisi mennä vaikkapa tuonne autokouluihin esimerkiksi sitten lopulliseen käyttöön? Kyllä. Autokouluversio on ensimmäinen kehitysaste, mitä lähdetään kehittämään. Ja sen jälkeen tulee vielä ratakäyttöön mahdollisesti ja kaikkea muuta. No millainen tilaisuus tämä on yrittäjälle päästä yhteistyöhön Savonia ammattikorkeakoulun kanssa? Ja tosiaan siitä sitten tuotteena syntyy se ihan valmis kaupallinen tuote. No kyllä se on aika hyvä asema, kun opiskelijatyötä on käytetty paljon, mutta että jos haluaa, että ne projektit onnistuu, niin se pitää olla myös itse hyvin paljon mukana. Minkälainen työnjako teillä on tässä ollut? No mekaniikkasuunnittelu on pääosin tehty meillä Lekastil Oy:ssä ja elektroniikka, tietotekniikka osaaminen on löytynyt Savoniasta, mutta myös on noita erilaisia projektitöitä on ollut mekaniikan osalta ja nyt myös muotoilun puolelta on tulossa. No mitä ajattelet opiskelijan näkökulmasta? Kuinka palkitsevaa on päästä mukaan tällaisiin hankkeisiin, jotka oikeasti ovat niitä oikeassa elämässä kiinni olevia ja tähtäävät siihen lopulliseen valmiiseen tuotteeseen? No ainakin mitä nyt on mulla näitä opiskelijoita tässä projekteissa, niin ne on ollut hyvin kiinnostuneita ja motivoituneita, että kun päästään käytännössä oikeasti tekemään jotakin eikä vaan teoriassa paperilla. Nähdään sitten, ja tässä saattaa nähdä sitten, miten loppujen lopuksi käy, saadaanko tuote tehtyä, saadaanko myyntiä. Ja on tarkoitus ihan tehdä niin kuin oikeasti myytävä tuote. Käykö myöskin toisinpäin, että hämmästyt sitä, että miten paljon osaamista siellä nuorissa kavereissa löytyy? Kyllä, varsinkin tässä elektroniikkapuolella, niin
oikeastaan parempi pysyä vaan etäällä, niin homma onnistuu paljon paremmin. Teillä on myöskin ihan uunituore Tekes-hanke tähän liittyen. Kyllä, eli meille Tekes-rahoitus ratkesi tähän hommaan toissa viikolla ja nyt aloitetaan sitä ja ruvetaan tosissaan sitten töihin tässä jo ensi viikolla. Sosionomiopiskelija Tiina Puurunen, tässä vedit juuri jumppaa tuommoisille ihan pienen pienille nassikoille. Mitenkä erilainen koulupäivä tämä teille on? No kyllähän tämä on tosi paljon erilainen, että aika paljonhan me tehdään niin kuin muutenkin semmoisia projektijuttuja, mutta kyllähän tämä nyt on ihan tämmöinen uusi juttu, että ihan mielenkiintoista on ollut ainakin tähän asti. Että teillä on ollut paljon asiakkaita tässä seikkailuradalla. Joo, kyllä. Että tässä on aina silleen, että tulee vähän niin kuin aina ruuhkaa välillä ja sitten välillä ei ole ketään, mutta ihan tosi suosittu pistettävä on ollut, että kyllä lapset on tykännyt. No onko se opiskelu muutenkin sellaista, että päästään aika paljon tekemisiin sen oikean työn kanssa? Siis aika paljon meillä on niinku harjoittelua justiinsa kanssa, että on melkein vuosi opinnoista harjoittelua yhteensä ja sitten projektiopintoja, että kyllä se on paljon muutakin kuin sitä, mutta totta kai pitää sitten koulussakin olla ja sitä teoriapuoltakin opiskella, että ei se pelkästään ole myöskään sitten sitä tekemistä. No täällä tänään esitellään sitä, että millaista se sosionomikoulutus on, niin jos tai toivottavasti kun joku kysyy, että mitä sosionomi tekee ammatikseen, niin mitä vastaat? No, laaja-alainen semmoinen sosiaalialan koulutus on, ja sitten tällä hetkellä on vielä mahdollista, että niin kuin varhaiskasvatukseen jos painottuu, niin sitten on, niin kuin saa lastentarhanopettajan kelpoisuuden, mutta siitä sitten puuttuu se esiopetuskelpoisuus tai se pätevyys, että se ei ole sitten ihan sama asia kuin se yliopistotason koulutus. Ja sitten meillä on myös niin kuin, vammaistyötä, vanhustyötä, sitten no ei ehkä tässä puhua vanhustyöstä vaan seniorityöstä, mutta kuitenkin. Ja sitten on nuorisotyötä, lastensuojelua, ihan siis, että ihan vaan, tai ihan mitä sitten kukaakin haluaa tehdä. Että ideanahan se on, että vähän niin kuin sitten kaikesta saadaan tietoa ja sitten pitää valita vähän sitä painotusta, että minkälaista asiakasryhmien kanssa haluaisi sitten työskennellä. No onko tänään kukaan vielä napannut hihasta kiinni ja kysynyt, että minkälaista se opiskelu on? Ei ole vielä toistaiseksi ainakaan tähän tullut, että lapset nyt on vähän, että lapset nyt ei varmaan silleen kysellä, mutta toki vanhemmat voi kysyä, että minkälainen koulutus on kyseessä.